Tarkkaile tarkasti. Paljasta salaisuus yli vuosisadan kestäneiden amerikkalaisten uima-altaiden takana. Vankka raudoitusteräsrunko ympäröi koko lattian ja kaikki 4 seinää. Tiheä raudoitusverkosto, huolellisesti tiiviiksi kokonaisuudeksi sidottuna, uhmaa valtavaa vedenpainetta sukupolvien ajan ja estää rakenteellisia siirtymiä. Unohda perinteinen valu. Erikoistuneet työryhmät ruiskuttavat korkeapaineista betonia, joka tarttuu välittömästi. Jokainen yksityiskohtainen muoto, jokainen tarkka kulma saa sitkeän, muotoon mukautuvan kerroksen. Kun seos kovettuu, taitavat käsityöläiset muotoilevat ja viimeistelevät pinnat luoden huolellisesti ikonisia altaan kaaria käsin. Tämä muodostaa vasta perustan. Seuraavaksi alkaa läpäisemätön vedeneristys, joka ei ole vain ohimenevä kerros. Useita vankkoja kerroksia levitetään huolellisesti, muuttaen rakenteen ja vahvistaen sitä läpäisemättömän kilven tavoin. Sitten vuorossa on esteettinen räätälöinti. Valitse kiiltävästä pinnasta, hienovaraisesta mattapinnasta tai monimutkaisesta mosaiikkitaiteesta, räätälöity tarkasti omistajan vision mukaan. Tiivistämisen ja täydellisen kovettumisen jälkeen allas odottaa täyttöään. Tämä ei ole pelkkä takapihan koriste, se on maanalainen, linnoitettu betonirakennelma. Suunniteltu kestämään seismisiä liikkeitä, vastustamaan korroosiota, hylkimään armottomia hydrostaattisia voimia ja pysymään immuunina pullistumiselle tai murtumiselle. Pohdi tätä, minkälaisen käyttöjen sinä kuvittelet omalle vesiympäristöllesi.